Lähes 2000 vuotta sitten syntyi kristillinen kirkko. Syntyprosessiin kuuluivat Jeesuksen julkinen toiminta Galileassa, kärsiminen ja kuolema Jerusalemissa, ilmestymiset oppilasporukoille 40 vuorokauden aikana ja sitten 10 päivän täydellinen radiohiljaisuus. Kaaren huipensi Pyhän Hengen vuodattaminen ja helluntai-epistola 50 vuorokautta pääsiäisen jälkeen. Sattumoisin samaan aikaan vietettiin Jerusalemissa juutalaisten sadonkorjuujuhlaa. Se veti kaupungin täyteen väkeä. Kuulijoita ainakin riitti. Jeesuksen oppilaat eivät oikein tienneet, mitä tehdä pääsiäisen hämmentävien tapahtumien jälkeen. Pietarikin joukon puhetorvi aikoi palata entistä ammattiaan harjoittamaan Genetsaretin järvelle. Minä lähden kalaan, hän kuuluu tuumanneen. Kuitenkin Jeesuksen ilmestymiset muuttivat kaiken. Ne hyppyyttivät Pietariakin Jerusalemiin, josta tuli kristittyjen alkukoti helluntaitapahtumien myötä. Apostolien teoissa Luukas kertoo, että helluntaina Pyhä Henki kosketti oppilasjoukkoa niin, että he, Pietari etunenässä, pystyivät puhumaan eri kielillä kaikkea sitä, mitä Henki heille puhuttavaksi antoi. Eipä siis ihme, että kristityiksi kääntyi sinä päivänä liki 3000 henkeä. Ja helluntaista muodostui ymmärtämisen, yhteyden ja suvaitsevaisuuden juhla. Suurta osaa kuulijoista kiehtoi apostolien puhe. Pyhiin kirjoituksiin viittaamalla he tarjosivat mahdollisuuden nähdä Jeesuksen elämäntyö uuden uskon sisältönä ja perustana. Henki rohkaisi, antoi ymmärrystä ja kehotti liittymään kristittyjen joukkoon. Tietysti oli aina niitä, jotka tyytyivät naureskelemaan taka-alalla, ja he pistivätkin apostolien innon nousuhumalan piikkiin. He ovat juovuksissa, makeaa viiniä täynnä, tuumattiin. Eivät olleet apostolit juovuksissa, niin kuin jotkut riähkysissään luulottelivat. Helluntaina nimittäin koettiin kieli, kuulemis ja ymmärtämisen ihme. Jeesuksen elämäntyöstä opittiin kertomaan kokonaisvaltaisella tavalla, ja niin, että kuulijoiden kulttuuritausta osattiin ottaa huomioon. Ja tämä tiesi Jerusalemin alkuseurakunnan merkittävää vahvistumista. Samalla ikään kuin itsestään syntyi varhaisen kirkon lähetystyön strategia. Olivathan helluntai-epistolan kuulijat kotoisin kaikista kansoista, joita taivaan alla on. Itse asiassa nämä pyhiinvaeltajat muodostivat oman aikansa laajakaistan, jonka avulla uudesta uskon, toivon ja rakkauden sanomasta sitten kerrottiin menestyksellä. Itse asiassa Pietarin taannoinen kalansaalis, 153 suurikokoista kalaa, yhtä monta kuin antiikissa tunnettiin kansoja, enteili Pietarille menestystä myös Jerusalemin ulkopuolella. Siinä muuten hyvä vihje helluntaipöytään itse kullekin. Olkoon tuo ateria teilläkin sitten ymmärtämisen, kuuntelemisen ja suvaitsevaisuuden ateria. Oikein hyvää helluntaita.